Tupakan tarina. Tupakan keksivät aikoinaan intiaanit, jotka hyödynsivät sen piristävää ja kipua lievittävää ominaisuutta. Tupakka levisi Eurooppaan Christopher Columbuksen mukana jo 1500-luvulla. Tupakka nähtiin tuolloin ihmelääkkeenä lähes kaikkiin vaivoihin. Nykyisin tupakan viljely on levinnyt laajalle ja sitä viljellään keskimäärin 100 maassa. Suurin osa maista on kehitysmaita, joissa työvoimakustannukset ovat pieniä. Näistä kehitysmaista vain pieni osa tuottaa tupakkaa suhteessa enemmän kuin vie maasta ulos. Tämä johtaa siihen, että tupakointi näissä maissa kasvaa ja sairastavuus sekä köyhyys lisääntyvät. Tupakkaplantaasella työskentelee usein koko perhe. Tämän vuoksi lapset eivät käy koulua. Ihmiset altistuvat pelloilla esimerkiksi tupakkapölylle, tuholaismyrkylle ja nikotiinille, joka imeytyy kasvista ihon läpi ihmisiin. Kaikki edellä mainitut ovat terveydelle haitallisia. Tupakan viljelyllä on myös vaikutusta luontoon ja sen eläimistöön. Tupakkaviljelyiden vallatessa peltoalaa hupenee samalla ravinnon viljelyyn käytetty tila. Peltoalan lisäksi sekä tupakan viljely että tuotanto vaativat runsaasti myös puuta. Sademetsien hakkuut tupakkaviljelmien tieltä tuhoavat kodin sen eläimistöltä. Poimiminen tapahtuu käsin. Sen jälkeen raakatupakka kuivataan ja kuljetetaan tehtaalle. Yksi tehdas tuottaa jopa 25-30 tupakkaa sekunnissa. Tiesitkö, että muun muassa hamstereita, koiria ja rottia käytetään tupakkateollisuuden järjestämissä lääketieteellisissä eläinkokeissa, jossa testataan tupakan vaarallisuutta ja vaikutuksia? Tupakan polton aloitus liittyy usein sosiaalisiin tilanteisiin. Lisäksi kaikki aloittelevat tupakoitsijat tietävät sen, että yksi tupakka ei tapa. Pian kuitenkin yksi tupakka muuttuu toiseksi ja kolmanneksi, ja kohta tupakan sisältämää nikotiinia tarvitaan joka tunti. Tupakoitsijalla onkin normaali olotila silloin, kun verenkierrossa on nikotiinia. Muutoin hän kärsii vieroitusoireista. Nikotiini aiheuttaa riippuvuutta. Tupakoinnin haittavaikutukset ovat laajoja. Tupakointi lisää erilaisten syöpäsairauksien riskiä. Tupakointi myös lyhentää elinikää keskimäärin 10 vuodella. Lisäksi sillä on negatiivinen vaikutus mieskuntoon ja naisen hedelmällisyyteen. Tupakoimatonkin altistuu tupakansavun vaikutuksille hengitysilman välityksellä. Erityisesti lasten elinjärjestelmä on herkkä tupakansavun haitoille, mutta myös nuorilla ja aikuisilla todetaan paljon passiivisen tupakoinnin haittavaikutuksia, kuten monet eri syövät ja keuhko- ja verisuonitaudit. Myös aivohalvausriski kohoaa. Raskauden aikainen tupakointi aiheuttaa kasvohäiriöitä ja epämuodostumia sikiöllä. Erään arvion mukaan tupakoitsijat ympäri maailman tuottavat vuodessa 5,3 triljoonaa tupakan tumppia. Nämä tumpit ovat myrkyllistä jätettä ja voivat olla vaaraksi eläimille ja ihmisille. Tupakan tumpit roskaavat katujen lisäksi myös vesistöjä. Tumpissa on edelleen jäljellä ympäristöön liukenevia kemikaaleja, esimerkiksi kadmiumia, arsenikkia ja lyijyä. Ekosysteemissä nämä myrkyt vahingoittavat erityisesti vesilintuja ja kaloja.